Just äsken postiukko taas tuli tonne ovelle koputteleen ja se toi tämmösen aika ison paketin sieltä. Mä näin jo heti, että tää on, täytyy olla Suomesta, kun tää on Suomen postin värinen, oranssin värinen. Ruotsista ne on sinisiä. Niin tää on Turusta tullut. Mä peitin tuossa lähettäjän nimet, ne ei varmaan ole kenellekään tärkeitä. Siinä on muuten tommonen, tossa noin, se on X-ray otettu Suomessa näköjään, posti ottanut. X-ray niinku läpikuvaus tai mikä se on, en tiedä. Ei ole täällä maassa tehty mitään, ei ole edes aukastu. Mutta kuitenkin ei kai siellä mitään vaarallista sit oo, jos se kerran kuvattukin on. Niin tosiaan tää painaa, paino on 5,5 kiloa. 5,5 kiloa. Kyllä se jonkun verran painaa. Tehjänä se on tullut, ei siinä ole mikään, ei ole mennyt rikkiä. Hyvin on pakattu, teipattu. Mulla on taas tää tämmönen vähän niinku työpuukko, kun tää on ainut mikä leikkaa, tää on terävä. Mä en tiedä, täällä olisi varmaan helppo tapa millä tää taas aukee, mutta tää on niin paljon teipattu, että mä oikeesti mä vaan leikkaan sen tällä. Leikkaan sen tällä auki, niin saanko mä vasemmalla kädellä täältä puolelle? Miksen mä sais? En tiedä, saako tän näyttää sitten videolla, jos ei saa, niin sitten ei näytetä, mutta tehdään nyt kuitenkin video, jos ei siellä mitään lue erikseen, ettei saisi näyttää. Toronto, lentoposti. Katsotaan mitä täällä on. Pitäisikö mun panna se vähän tuohon sivumpaan, ettei heti näy kaikki mitä siellä on. Onko täällä, aukastaan nyt toi kansi tossa ja mä en nyt näe täällä ainakaan mitään. Tossa on tommonen kortti, Turku. Ei oo mitään tekemistä suden kanssa. Meinaan tukehtua. Joo, tässä lukee. Saa lukea kameralle. Kai tämän paketinkin sitten saa näyttää, kun siinä lukee kerran, että saa lukea kameralle. Tervehdys. Olen täältä Suomen Turusta käsin jo monen vuoden ajan seurannut mielenkiintoisia videoitasi. Koitan saada selvää tuosta. Monesti olen pohtinut paketin lähettämistä. Suuhun tai meinaa varmaan tätä kaupunkia ehkä, en, no sanotaan niin. Mutta nyt kun viimeisimmässä videossa tuli julki, että täytät kohta pyöreitä, niin mä täytän 60. 27. päivä. Ei muuta vaihtoehtoa enää ollut. Vaimoni kanssa mielellämme katsoisimme jatkossakin hyvää sisältöä sen YouTubesta. Joten, mikä tuossa on, keep up the good work. Ja suuret onnittelut syntymäpäivästäsi tai jotakin. Jarmo ja Sonja toivoo, tai mitä toi sitten on, toivoo Jarmo ja Sonja. PS sudelle terkkuja. Joo, tommonen hieno kortti. Kiitoksia siitä. Pistetään se tonne sivuun ja lukemiset varmaan alkaakin tästä sitten heti. Täällä on Turun Sanomat. Mikäs päivä muuten tää on Turun Sanomat? Perjantai 8. päivä maaliskuuta. Mikäs päivä tänään on? Onks tänään 20.
niin tämä olisi niin kuin 12 päivää ja viikonloppuja lasket. Se on se viikko suunnilleen, kun Suomessa tulee 7-8 bisnespäivää. Tämäkin maksaa nykyään 2,90 euroa. Aika paljon varmaan noussut hinnat. Tässä on paljon varmaan mielenkiintoista. Mielenkiintoista katseltavaa. Turun Sanomat. No, antaa tämä paketti nyt olla tässä. Mä pistän sen vähän tähän sivuun, niin mä saan nää tohon noin. Ettei ne kaikki ole sitten Katsotaan tästä sitten päälle. Se näkyy tässä nyt vielä vähän. Niin. Tässä on ensimmäisenä lautasliinoja. Havin lautasliinoja. Tuollaisia. Ne menee. Pistetään nyt niitä tonne sit sitä mukaan. Spice mix. Kaikilla mausteilla. Tää on vielä koko vuoden hyvää. Tässä on vielä 22.19. Eikö se ole niin, että jos avaamattomana säilyy pitkään? Näin kyllä mulla säily, mä kyllä syön ne äkkiä. Tommosia. Mitähän toi meinaa, mutta en ole koskaan täällä ostanut kaikilla mausteilla. No, sen näkee sitten. Seuraava. Otetaan nyt tästä näitä järjestyksessä. Sisua. No, siinä on toi iso paketti. Näitä mä en ole muuten täällä nähnyt. Täällä on sisua, mutta pienissä paketeissa, mutta en ole nähnyt salmiakkisisua. Tää on salmiakkisisua. Salmiakki on kuulemma hyvää verenpaineelle. No ei tossa niin paljon ole. Yhden kuin kaksi silloin syön, niin aina silloin tällöin. Niin kyllähän mä noita salmiakkeja oon syönyt. Täällä on lisää salmiakkeja. Mä oon näitä saanut muuten Ruotsista. Joo, salmiakki on mun mielestä hyvää. Muut ei tykkää, mutta suomalaisena minä tykkään. Salmiakkia. Sisua, salmiakkia. Onko täällä vielä pastilliaskia? Raikas sisu. Tätäkään mä en ole muuten täällä nähnyt. Täällä on vaan sitä normaalia sisua. Tai sit mä en ole kattonut oikein. Tommonen paksi sisua. Toi sisu on ainakin hyvää. Sitä mä pääasiassa ostan enempi kuin salmiakkia, mutta ihan vaan sen takia, kun salmiakki ei ole kuulemma niin erikoisen hyvää verenpaineelle. Ei kun salmiakki, mitä siinä oli? Se oli kans kauhean suolasta jo. Mun piti vältellä sitä suolaa. Nyt mä saan kyllä syödä enempi suolaa. Kun mun suola-arvot oli pikkusen alhaalla, niin mä sain lisätä suolan melkein normaali suolamäärää. Niin ei ole mitään ongelmaa nyt syödä tätä salmiakkiakaan. Joo, salmiakkia pussi. Onkohan noin muuten niitä? En tiedä, katsotaan sitten kun maistetaan. Kismetin. Näitä mä ainakin kiissaa tai miten toi sanotaan, keissa. Niin noita mä muistan. Oli aikoinaan semmosia, ne ei ollut tämmösiä litteitä. Kismetin tuommoista, jotakin suklaa, mohvelia, mitä se lienee. Täällä on sukat. Hopea sukka. Puuvilla sukka, varmaan suomalaisia. Tai onko Kiinassa tehty vai onko valmistettu Suomessa? Tampere, Sidoste Oy Tampereella. Lähetä tämä kortti ja tuote meille, vaihdamme viallisen veloituksetta uuteen. Enkä näissä mitään vikaa ole. Siinä on muuten pieniä poroja vai koiria vai mitä ne on jo. Poroja taitaa olla. Pistetään sukat sinne. Mikäs toi on? Paperiroskaa. Mikäs täällä on sitten? No. Nyt en tiedä. Mikä tämä on? Savuporokeitto. Onko hyvää? Uskaltaako aukasta? Kuka voi sanoa, onko tämä hyvää? Kai sitä maistaa uskaltaa, eikä siihen kuole. Kyllä mä joskus oon poron lihaakin syönyt, ei siinä mitään.
en täällä maassa, mutta Suomessa. Amerikkalaiset ei syö porolihaa, ne ei syö poroa. Tuore juustolla ryyditetty, mitä sekin sana meinaa. Savuporokeitto, onko hyvää, kuka tykkää? Mulla on muuten tämmönen samanlainen pussi, oli kerran sitä hernekeittoa. Se oli kans ihan hyvää semmonen. Tää on niinku valmista, mä luulen, että pannaan vaan lämmitetään. 4 minuuttia näkyy tossa olevan. Voimakas suolainen. Vähän laktoosinen, gluteeniton. En tiedä mitä tässä on. Suola-arvot on. Nää ei ole samalla lailla täällä merkattu, mutta en tiedä, kaikki valmisruuathan ei ne tommoset on, niin se on aina paljon suolaa. Nyt ei se mua haittaa, kun mä saan syödä oikeasti niin paljon suolaa kuin mä haluan. Se ei ole tehnyt mitään mulle nyt ihmeempää. Pieni ruisnappi. Toi on muuten mun noi sipsit, jos mä ostan monasti, niin ne on just tota sour cream ja onion. Siinä on ruissipsiä. Katsotaan, maistetaan. En mä niistä mitään testiä tee sen paremmin, mutta täällä on toinen tämmönen pussi. Tossa on se samanlainen hernekeitto näkyy olevan. Jalostajan lihaisa hernekeitto. Tostahan saadaan vaikka iltaruoka. Eihän mulla tässä oikeastaan mitään muuta olekaan. Lämmitetään tämä. Mikro on 4 sekuntia. Joo. Lämmitetään tommonen vaikka tässä illalla. Hernekeittoa. Nyt siinä on poro, savuporokeittoa ja hernekeittoa. Hienoa. Nyt on juhla. Mikäs tää muuten on? Kotimaista vissyä. Vissyä mä oon saanut tänne kerran vissiin. Mulla oli semmosia, oli purkki. Oli kaiken näköisiä eri. Kenenköhän tää muuten on tekemään valmistama? Ei tässä sano. Sanooks tässä mitään? En tiedä. En mä ainakaan näe. Vesi on Suomesta, ei ole puolalaista vettä. Mulla on club sodaa tossa vielä, mutta nyt maistetaan suomalaista vissyä. En mä tiedä, jos siitäkään mitään testiä tarvii tehdä. Se on sama makusta kuin toi club soda, mutta siinä on vähän vähempi, tässä on vähän vähempi hiilihappoa kuin on tossa club sodassa. Se on muuten ihan saman makusta, ettei siinä vähempi vaan. Täällä on 1 aste läkeroolia. Noi on hyviä. Läkerooli oli hyvä. Oli ehkä siitä mä tykkäsin kaikkein eniten. Kaikista näistä. Mä en maistanut yhtään huonoa läkeroolia. Ja niitä on monia makuja. Ne oli kaikki, ne on ehkä mun suosikki noista kaikista tommosista. Mikä täällä on seuraava? Minun täytyy lukea näistä, kun mä en tiedä mitä nämä aina on, kun mä otan näitä. Suomessa käsin tehty klassikko. Minion Patserin. Mikä tää nyt sit on? Siinä on niinku kananmunakotelo. Niin siellä kyllä mitään kana voi olla käsin tehty. Miten voi olla käsin tehty? Joo, kai se. Se on voinut muuten mennä, tää on voinut mennä rikki, jos nää on tämmösiä kananmunia. Ei kun mitä nää nyt sit on, miten mä saan sen auki. Miten pahaksi ne on mennyt siellä rikki, jos ne on mennyt. No ei ne oikeastaan suklaamunia, ne on tämmösiä. Noi kuoret on mennyt rikki tossa. Ne on sen verran päässyt, joku hakannut tossa päällä paino, että. Mut se ei haittaa mitään, ei toi haittaa mitään, kun noi on ihan ehjiä tuolta sisältä. Miten nämä muuten on käsin tehty ja tuollakin on kärsinyt pienen vaurion. Tossakin on kuori, näissä on kaikissa pikkusen, tossa on kuori halki. Mutta ei se mikään haittaa. Nämä voi silti ihan hyvin syödä, kun
ne on paketissa, ei ne tuolla miksikään ole mennyt. Ihan sama kuin nyt kuoritaan kuitenkin, että eihän noi tuu leviä sillä tavalla kuin oikea kananmuna leviää. Joo, syödään ne pois. Tommosia Fazerin oikein käsin tehtyjä näköjään. Mikäs tää muuten sitten? Siinä on mulle ihan jotain uutta. Suolalakukuulat. Salmiakki. Kyllä nyt on salmiakkiakin. Miten muuten suklaa ja salmiakki? Se ei mun mielestä sopiikse hyvin yhteen. En ole kyllä koskaan maistanut, mutta nyt maistetaan. Miten musta ne on ihan kaksi eri. Suklaa on makeeta ja salmiakki on enempi semmoista suolasta. Että miten ne kaksi sopii yhteen. Se onkin mielenkiintoista. Suklaa ja salmiakki lakua. Joo, menkää sinne. Mitä täällä on? Sitten. Täällä on, onks tää kuorimaperunaveitsi. Joo, kuorimaperunaveitsi. Fiskarsin. Mulla on semmonen ruottalainen. Mä oon käyttänyt sitä. Mä opettelin käyttää sitä. Mä en osannut käyttää näitä. Mä tykkäsin kuoria tommosella pienellä veitsellä. Niin kuin hedelmäveitsi tai joku. Mutta siitä meni aina niin paljon perunaa hukkaan. Niin sit mä opettelin kuoria. Tää voi olla hyvä tää Fiskarsin. Siinä on ainakin iso toi. Pysyy kädessä. Et siinä ei oo semmonen. Se ei ole semmoinen, että toi pää heiluu tossa, niin jossakin toi on semmoinen, se heiluu. Ehkä tarkoituksella tässä se ei heilu näköjään, tää on saletti. Joo, Fiskarsin kuorimaperunaveitsi. Tuon mä pistänkin käyttöön, kun mä kuorin paljon noita perunoita, niin sitä koitetaan. Saaristo. Saaristolaislimppu. Perinteisellä reseptillä leivottu. Ei ole valmiiksi leikattu. Se näkyy olevan ihan limppu vaan. Kaikki tommoset tummat leivät on hyviä. Nyt siellä tuli jotain postia koneelle. Joo, laitetaan toi limppu tohon. Saaristolaislimppu. Ja toi on, pantasko toi kuori tohon takas päälle, ettei se. Katsotaan, jos siinä on jotain. Seuraava, mikä täällä on. Kaura. Siemennäkkileipä. Onko kenellekään tuttu tämmönen? Kaura, speltti ja merisuola. Kai tää näkkileipä on, missä on jotain siemeniä päällä. Leivottu Suomessa suomalaiseen viljaan. Runsas kuituinen, lisäaineeton. Onkohan tossa, kun heittää vähän salamia ton päälle, niin varmaan hyviä. Ne säilyy kauan tämmöset, mä luulen. Vai onks näissä joku päivä? No, ne tulee kuitenkin niin äkkiä syötyä, ettei siinä mitään. Ihan uutta tämmöstä, mitä ei täältä saa. Nyt ne onkin lempeitä kaurakorppuja. Täällä on noita hapankorppuja, mutta en oo kaurakorppuja koskaan nähnyt. Paljon uutta testattavaa nyt paketissa. Eiköhän noi ihan hyviä ole. Eikä ne sen ihmeellisimpiä kauraja. Mistä ne toiset sitten on? En tiedä. No, siinä on kuitenkin tuommoinen paksi noita kaurakorppuja. Onko hyviä? Kuka tietää, kuka tykkää, kuka ei tykkää. Sitten täällä on seuraavana Fazerin dumle. Mikä on dumle? Ai niin, on noita karkkeja. Noita karkkeja muuten saa täältä. Mitä tää on? Tämähän on suklaalevy. Maitosuklaa. Tumme maitosuklaa. Mitä tässä on eroa tavalliseen suklaaseen? Kuka tietää?
Sekin menee testiin. Nämä on muuten hyviä. Nyt on paljon semmosia, kun mä en ole koskaan ennen maistanut tai niinku nähnykkään. Niinku noi kaurakorput ja noi kaikki ja suklaalakut ja tämä. Näitä muuten voi olla täällä leipomossa. Mä en ole varma. Siellä on ainakin sitä tavallista tämmöistä sinistä. Tätä en tiedä, onko siellä. Ei varmaan ole. Sitten seuraava täällä on vielä jotain. Suffeli. Näitä suffeleita. Näinäkin olee jotain pätkissä, mutta jos en mä ihan väärässä ole, niin 70-luvulla, kun mä olin vielä Suomessa, niin näitä suffeleita oli semmoisissa, niin kuin ne oli semmoisia patukkamaisia, semmoisia niin kuin se Kaapo de Kaapo vai mikä se oli. Ja ne oli just tämmöisiä, just suklaata ja sitten jotain tuommoista keksiä, mitä siellä on sisällä. Mä en muista, mitä ne maksoi silloin. Ne ei ollut kalliit. Oliko ne muutama kymmenen penniä maksoi semmoinen niin kuin markkarahoja siihen aikaan. Olisiko ollut 50 penniäkään maksanut semmoinen. Joo, no jo hyviä. Onko täällä vielä jotain? Tossa on muuten taffelin kippiä. Toi olisi muuten varmaan noitten sipsien kanssa, mitä tossa oli toi pussi noita. Kaikki mausteisia, niin noi sopis varmaan. Mulla ei koskaan, mä en ole ostanut mitään dippiä. Jos se sopii hyvin, niin mä rupeen ostamaan. Nythän sitä päästään testaamaan, tuommoista dippiä. Niitten kanssa justiin. Mä en tiedä, onks mulla mitään muuta. On mulla täällä jotain, mutta se ei varmaan näitten kanssa ei sovi. Mulla on tommosia tossa. Näitä on sour creamia, niin kun mä ostan aina näitä vaan. Pringles, niitä on tuolla näköjään jäänyt. Kun mä niin vähän syön niitä, niin tommonen kestää viikkoja. Sitten seuraava, mikä tää on, ei täällä. Ja jälleen uutta. Kaikille hyvä kahvi. Mundo. Reilusti tumma. Paahto 4. Mitähän toi 4 vastais? Luomu. Paahto 4. Mitähän tän maan kahvit on? Olisiko ne tossa 3-4 paikkeilla? Ei ne ihan tummia täällä ole. Tää voi olla vähän tummempaa kuin toi mitä Maxwell House, mitä mä ostan. Se on ehkä 3 tai jotakin, missä Suomen kahvit on jotain 2 noin. Onko ne? Nyt tommonen kuitenkin. 450 grammaa Paulingin premium kahvia. Mundoa. Ja tossa on ihan normaalia presidentti tumma paahto. Presidenttiä täällä saa, mutta mä en tiedä, onko se niin ja juhlamokka ei presidenttiä saa. Ja sitten mikä se oli, kultakatriinaa vissiin. Oliko se se? Tässä on paahtoaste 3. Tää on suunnilleen samaa ehkä, mitä tämän maan kahvit on yleensä keskimäärin. Tää on hyvä. Mulla on joskus ollutkin tätä. Tää on hyvä kahvi, et ei tossa mitään. Joo, siinä ne. Siinä se paketin sisältö nyt rupesi olemaan, että tuliko siinä nyt kaikki kuvattua, mitä siellä oli. Täällä on laatikko tyhjänä, sen saa panna recycleen ja sitten vaan täytyy kiittää lähettäjää. Oikein paljon kiitoksia näistä kaikista. Tulikin muuten hyvään aikaa just mun syntymäpäiväksi, mutta mä en viittinyt odottaa tätä aukaisua, niin mä aukasin sen nyt, kun mä en tiennyt, mitä täällä on sisällä. Että jos täällä on jotakin semmoista, että täytyy panna jonnekin niin kuin käyttöön tai jotain, ettei kestä kovin kauaa, mutta kaikki nämä nyt kestää kuitenkin. Mutta tuli nyt aukastua ja ihan hyvällä ajallahan se tuli, ettei siinä mitään. Et oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia lähettäjälle. Oli oikein hieno paketti. Taas kerran.